Kyllä. Turvapaikanhakijat voivat hakeutua opiskelemaan ammattiopisto Lappiaan ja saada opiskelupaikan. Edellytämme kuitenkin riittävää kielitaitotasoa. Perustutkintoihin edellytämme kielitaitotasoa B1.1 ja ammattitutkintoihin kielitaitotasoa A2.2. Järjestämme hakijoille kielitestin. Opiskelupaikan saaminen ei automaattisesti tarkoita sitä, että turvapaikanhakija saisi jäädä Suomeen, vaan hänen täytyy tehdä opiskelun perusteella uusi oleskelulupahakemus. Ja lisätietoa löytyy Maahanmuuttoviraston sivuilta www.migri.fi kohdasta opiskelu Suomessa.